Periaate on se, että siinä on puula tuossa. Ja nyt ennen ajettiin se niin tuolla puhalluslampulla. Joka en tiedä, niin, sillä. Nyt on tämmöinen nykyään korvike, tämä toho, kun se on niin kätevä. Ja se lämmitetään tuo puulla kuumaksi. Ja sitten se pannaan käsin toista puolta, niin pyöritetään sillä tuolla vauhtipyörällä niin kuin vasta sitä puristusta. Ja sitten se hytkähtää toisinpäin kääntyy. Nyt on vaara, se lähtee, kun tuossakin lähti, jos se lähti vikaan päin, niin se piti sammuttaa ja sitten ottaa uusi yritys. Sitten oli näitä vastaavia moottoria, oli semmoisia, että se oli Wikström oli se esimerkiksi. Se pyöritettiin kammilla sitten vaan pyöritään. Sinne laitetaan jäähytyslettejä. Joo. Sitten se polttoöljyllä pyörii. Tai dieselillä. Melko se yksinkertainen laitos. On se. Niin nyt lähtee käynnissä tuo perään. Sitten se ei lähde käyntiin, mutta kun tuo remmi täytyy olla irti. Sitä ei jaksa panna käyntiin koneen kanssa. Nyt kuuluu. Täytyy olla taitava kaveri, ettei se sormia saa. Mutta jäästään niin hienosti.